No niin, terve taas kaikille. Meillä on täällä Santtu. Kyllä, kyllä, tulin tänne nyt vähän vierailemaan. Jep, ja me tehdään tosiaan Guendal Part 2500 miljoonaa. Joku sellainen. Koska niitä aina pyydetään jostain syystä meidän Santtumieheltä. No, mut pyydettiin striimissä. Joku tuli striimin chattiin laittaa, että milloin Guen ei. No Santtu, kerros nyt ihan ekana, että miksi sä oot ruvennut tekemään rasistivideoita? No, mä satun olemaan rasisti jollakin tasolla vähintään. Miksi? No, en mä tiedä. Se rasismi on hauskaa. Mä haluaisin kans tietää, että sä sanot sun videoilla, että sä koet olevas muita ylempänä, niin miksi sä koet olevas muita ylempänä? En mä tiedä. Siis joku Hitler-kompleksi siinä varmaan taas on. Niin, koska sähän oot kuitenkin läskivammanen, joka ei pärjäisi ilman muita ihmisiä. Sä varmaan kuolisit niin kuin alle viikossa yksi. Et en mä tiedä, miten sä oot parempi kuin kukaan muu. Noista, koska plus Hitler olisi tappanut sut Saksassa. No jos mä oltais Saksassa, mutta kato, kun sitä voi muuttaa sitä, mikä se on, agendaa voi muokata aina, mutta... Milloin ryyppäämään ja sekoilemaan Tampereen Teron kanssa? Valitettavasti Tampereen Teron kanssa ei välttämättä kannattaisi mennä ryyppään, kun sillä oli se, oliko se haimatulehdus vai mikä vittu se oli siitä liiallisesta ryyppäämisestä, niin jos se jatkaa juomista, niin siltä varmaan menee henki. Kuinka monta muijaa sulla on, my G? No ei tällä hetkellä yhtään, mä oon tällä hetkellä sinkkuna. Tuossa voi olla jotain pyöritystä tossa noin, mutta Mikä kuppi koko Santulla? Tupla D. En tiedä riittääkö. Ei varmaan riitä semmonen, ei varmaan oo semmoista kuppi koko olemassa. Voitko kuvailla toisen maailmansodan aikaisen Suomen geopoliittista asemaa? Kato Googlesta. Ne veti paljon huumeita toisessa maailmansodassa ja silleen autettiin Saksaa ja silleen chillist ja tälleen. Chillist. Mielipide erästä 1889 vuonna syntyneestä itävaltaisesta taiteilijasta. Jos nyt tarvitsette Arnold Schwarzeneggeria, niin Arnold Schwarzenegger on hyvä. Ja se on syntynyt tolla. En muista. Sillä on hieno se yksi maalaus. Kyllä te tiedätte se yksi. Ja mä kuulin, että se tykkäs tosi paljon koirista, niin se on ihan jees. Joo, no se on vain joo. Näetkö oman munasi vai onko maha tiellä? No kun mä sen näen, niin se tiellä on. Onko ehkä vähän tiellä, mutta silleen, niin kuin... Jep, no mut kohta se on niin läski, että Santtu ei enää näe omaa kulliaa vuosiin. Mieti, kun meet vuosia näkemättä omaa kulliis. Vieläkö on pikkukakkosen tilaus voimassa? No, välillä tulee katsottua, ei se nyt enää niin kovalla käytöllä on. Paljon sait palkkaa, kun näyttelit Harry Potter-pelissä PS1? Mitä? En mä oo siellä. 3 000. Sä oot Hagrid, mä luulen. Joo, mä kans veikkaisin. Kumpi voittaa kädenväännössä, Jusu vai Santtu? Varmaan mä ihan helposti. Joo, vois olla. Täytyy kokeilla. No saat sä vääntää kättä. Totta kai. Se on toinen käsi. Ja sun pitäis laittaa se käsi silleen vittu maahan. Toi on tosi epäoptimaalinen strategia. Sun pitää olla kyynärpää maassa. Niin kuin näin. Äijä ei kyllä osaa. Äijällä ei onnistunut. Santulla ei ole yhtään strategiaa tohon. Paljon painat. Tarpeeksi. Haluutko tietää? No voi, mä haluut tietää. Katsotaan, selvitetään. Se pyörittää noita numeroita niin kuin joku pelikone. Arpo. 127,9, mutta se kyllä kävi 130, kun Santtu seisoi kunnolla se vaan. Voisin täällä sanoa, että se on ehkä se just se, missä se kävi. Se on mad, se on melkein 3 kertaa enemmän kuin minä. Montako tyttöystävää Santulla on ollut? Mikähän se olisi? Voisi olla jossain 5 paikkeilla, ainakin niin kuin nyt tällä hetkellä. Se on aika monta. No, on tullut vähän kato säädettyä. Mutta ei ole kauhean pitkäikäisiä kuitenkaan ollut sitten. No ei ollut. Ne on ollut kaikki feministejä. Onko asia just näin? Asia on just näin. Mikä on Santun unelmatyttöystävä? Tarvitsen tähän vastaa edes mitään. No, joo. Mä en nyt kyllä keksi mitään järkevää. No, varmaan hyvät tissit ja... Nainen? Niin. Pulssi. Niin, no toi on ihan hyvä alku ainakin. Niin. Elossa. Joo, no se on myös ihan hyvä. Ehkä hengittäminen olisi myös tärkeää. Muuten saattaa syyllistyä, mikä se on, nekrofiilia rikokseen tai johonkin. Niin, sellaisen. Valitettavasti. Et se on niinku plussa aina, kun nainen hengittää. Jep. Mikä on paras automerkki? Varmaan Mersu tai Bemari tai joku tämmönen. Onko Santtu miettinyt, mitä aikoo tehdä vanhempana vai jatkaako somejulkiksena? Varmaan somejulkisena ja yritän jotain ehkä töitäkin hakea itselleni. Miksi sun veli näyttää tolta? En minä tiedä, miksi näyttää siltä. Eikä se varmaan tiedä, miksi mä näytän tältäkään. En mä tiedä, mä näytän mun faijalta. Sanokaa mulle muuten tuo kommenteissa paljon onnea, koska mun on 80 päivä synttärit. Mikä on Santun paras ja paskin muisto Jusun kanssa? Kähän olisi paras. Ehkä paras oli se, kun tehtiin se
hemmetin Sandels-video. Sitten ehkä se on pahin, kun sä pienempänä kurmuutit mua aina. Tietysti se on iso veljen tehtävä. Totta. Mutta sä kyllä aina mätkit mua takaisin. No kyllä mä annan. Sä yleensä mätkit mua ensin sitä paitsi. Niin joo, niin sä olet vaan. Kyllä, kyllä. Saako Santtu munaa pääsiäisenä? No pääsiäisenä saa munaa, mutta en sellaista munaa, vaan semmosia suklaamunia. Milloin Santtu hyppää benchihypyn? Silloin kun mä saan tarpeeksi tilaajia. Sanotaan näin, että kun mä saan kanavalle niin semmosen saman määrän mitä PewDiePiella, niin sitten lähdetään hyppään benchihyppyä. Ja naru katkeen. Onko muijia joka leualle? Ei nyt ehkä ihan joka leualle, mutta vähintään joka sorme. Mä en tiedä, onko tarpeeksi naisia maailmassa. No se on totta, joo, kyllä. Ihan hyvä pointti. Onko Santulla ollut peikkohavaintoja? Kyllä niitä on tullut havaittua, niitä peikkoja. Ainakin itse, kun katsoo peili. Totta. Onko Santtu käynyt jo paljon baareissa? No on sitä tossa, olisiko 3-4 kertaa. Ehkä sanotaan 5-6 kertaa tullut käytyä, että ihan hyvin. Mikä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus on 42. Elämä on oikeasti kilpailu siitä, kenellä on eniten bitcoineja, mutta kaikki ei ole tajunnut sitä vielä. No toki ihan hyvä pointti toikin kyllä. Komee villapaita. Mistä tietää, ei kun niin totta, siinä on kuvassa villapaita. Miten, mistä tietää, että mulla on villapaita päällä? Mikä on Santun lempiherkku? Ehkä joku, se on se chilijuustomakkara, mitä myydään tuolla kaupassa. Mä en muista, minkä firman se on. Siinä oli kaikki kommentit. Santtu täyttää ensi viikolla, oliko se 20 päivä, niin 20 vuotta. Onko se 19 vai 20, koska mä oon aika varma, että se on 20. 20 joo. Muistakaa onnitella sitä kommenteissa vaikka vähän etukäteen. Tilatkaa jos tilatututtaa, tykätkää jos tykätytyttää ja ostakaa tarroja osoitteesta jusunbalsi.com ja voisitte käydä kans Santun kanavan tilaamassa akuutisti. Joo, mä arvostaisin sitä mielellään ehkä jotain tykkäyksiä paneelle johonkin videoihin. Niin, ehkä jopa jotain tykkäyksiä johonkin videoihin. Niin. No joo, ei kai siinä. Hyvästi lapset, hyvästi.